Eiffel-torni on Pariisin symboli ja kansallinen ylpeyden aihe. Vähän niin kuin Citroenkin. Näiden kahden tiet kohtasivat vuonna 1925, jolloin syttyi Citikan valtava valomainos tornin kylkeen. Pariisin yössä on hyvä muistella automerkin poikkeuksellista mallihistoriaa. Vuonna 1956 esiteltiin DS19, kaasunestejousutettu futuristinen sukkula. 70- ja 80-luvulla CX edusti suurta kissaa, joka erosi tyystin tavallisista euroautoista. 2000-luvulla Citroenilta on puuttunut mukavuudeltaan ylivertainen edustusluokan kulkuneuvo. Nyt pitkä pimeys on päättymässä. Hei hei kaikki mongolit, terveisiä Rämsistä, Champagnen maakunnasta. Täällä hanhenmaksa foie gras maistuu suussa, sillä on aihetta juhlaan. Suomalainenkin media pääsee ottamaan näppituntuman autoon, joka on palauttava Ranskan kansallisylpeyden entiseen loistoonsa. Autoon, joka on Napoleonin, herra Haussmannin, aurinkokuninkaan ja kumppaneiden työnjatkaja Citroën C6. Vastaako uusi iso kissa sille annettuun haasteeseen? Sen näemme nyt. Matka etenee moottoritiellä Korskiassa hengessä. Konttori on hieno, persoonallinen muotoilu ilahduttaa ja äänettömyys ällistyttää. C6 on käytännössä mykkä silloin, kun navigaattori ei lausu aistikkaasti ranskaksi ihanan virallisia tiedotteitaan tai hallitsemattomista kaistanvaihdoista varoittava kuljettajan istuinta tärisyttävä järjestelmä ei sensuellisti häiriköi. Tehtaan edustajat äityivät vertaamaan C6 lentävään mattoon, ja tällä kertaa metafora on jollain tavalla paikallaan. Tämä eristyneisyys tienpinnasta tunkee luihin ja ytimiin. Kuljettaja ja matkustaja hellitään suhinattomuudella, äänettömyydellä, jollakin tavalla täysin eteerisellä leijumisella asfalttirantua pitkin. Ainoana ongelmana vain se, että Ranskassa nopeudet eivät ole vapaat, vaikka mieli vapautuisikin. Vaikka suomalais-ugrilainen hullaantuu siitä eleettömyydestä, jolla ranskalainen taikamatto liitää, ei voi olla toteamatta, että C6 ulkonäössä on enemmän ruutia kuin konehuoneessa. Mesdames, monsieur, ei pidä loukkaantua. Kyllähän 2,8-litrainen V6 tuplaturbodiesel vääntää hyvin kauniisti, mutta jotenkin kaipaisi sukkulan näköiseltä laitteelta sukkulan suorituskykyä. Ranskalainen tuhahtaisi tässä vaiheessa nonchalantisti ja kiinnittäisi huomioon johonkin vallan muuhun yksityiskohtaan. Rien de rien. In 1 kilometer at the fork, bear left. Impossible.